Nyt on kesäloma. Meidän takapihalla on Erä Jorma. Ajattelin pelaa vähän CS. Rani juoma ES. Kesäloma ruokana toinen pizza ja hamppari. Joskus se tulee ole karkkia limppari. Me ei mietitä koulua. Ja hanskaan rukoilua. Me ei syödä yhtään rehuja. Saadaan tästä räpistä vittu vaan kehuja. Nyt on kesäloma. Me ei mailla seuraava perunana. Me voitin kesälomalla lotostonnin. Ostin sillä kamulle sonnin. Mä pelaan konulla aika paljon. Siksi ei jää jälkeen. Mutta ei siinä vittu mitään järkeä. Me ei totella kesälomalla Suomen lakia. No, just vittu sen takia. Me ajateltiin kesälomalla jotain uutta oppia. Me ollaan muille tosi hotteja. Jotkut meidän luokasta tykkää harjoitella matikkaa. Pitäis latinaa, vittu se mua rasittaa. Mä kuuntelen kesälomalla musiikkia. Ja jätkä vittu se suu kiinni. Tää räppi on niin kova, että kun maailma räjähti. Sitä se naapurin kissa kun säikähti. Kun tää räppi YouTuben kuvioihin tuli. Sitä se mun jätskikin suli.